Aamulla tuun normaalisti 7 töihin ja päivät vähän venyy, että sehän riippuu mitenkä on siirtoja ja seuraavan työmaan leimikon aloittamista. Poistun päivät venyy 5-6. Ja huollot tehdään yleensä päivän päätteeksi, rasvaukset, tankkaukset koneeseen. Ja aina noita pieniä huoltoja tulee päivittäin. Tukkia lähtee todella hyvin, että normaaliin harvennukseen verrattuna. Sitä tulee ihan mukavasti. Aina noiden isojen puitten kaataneita taimikkoa pitää varoa paljon. Se on mun suurin haaste. Tää on todella mielenkiintoista, kun tässä on vähän tullut uusia asioita, että normaaliin harvennukseen.